Purjehdimme reippaassa sivutuulessa 6-7 solmun nopeudella Tjökariin. Sadekin uhkaili välillä, mutta ehdimme sentään alta pois. Seuraavana päivänä. Tuuli on navakan puoleinen lähtiessämme myötäiselle Tjökarista suuntana lähemmäksi Ahvenanmaata. Ahvenanmeren ylitys oli suosiollinen, aurinkoista ja reipasta tuuli lounaasta, mutta tietysti aallokkoakin oli silloin tällöin. Torsti yritti kaurapuuroa keittää jo keskellä Ahvenanmerta, mutta priimus, joka ei ollut kardanoitu, ei suostunut syttymään. Yötä myöten ajettiin aluksi mukavaa ilmaa, mutta tuuli tyyntyi ja pimeän tultua tulivat myös sadekuurot. 3 aikaihin yöllä tuulen yltyessä sain tarpeekseni. Yövyimme Majakkasaaren rantaa, josta aamulla oli muutettava suojaisampiin paikkoihin. 5. päivänä ajoimme moottorilla meren yli Gotlantiin. Yö vaihtui pimeän sumuisesta kosteudesta uuteen kirkkaaseen päivään. Torsti päivysti ruoria 3-5 ja on tällä hetkellä vaihtamassa rahaa 50 pankissa. Torsti kirjoittaa, kello 12 maissa lähdin pyöräilemään aurinkoiseen Visbyyn. Sen kapeilla ja jyrkillä kaduilla vilisi ihmisiä, turisteja, jotka kiertelivät erilaisten rihkamakojujen ja putiikkien ympärillä. Lähes joka kadunkulmassa oli jätskikippari, joten aikani kierreltäni ostin yhden Mjuk. Oltuamme 4 päivää Gotlandissa tuuli edelleen lounaasta ja reippaasti, mutta jotta kajutatauti ei yllättäisi, lähdettiin kumminskin tosin länteen kohti Ölannin pohjoiskärkeä. Mainingit ja aallot olivat kuitenkin sen verran vellovat, että itse kapteeni, joka istui matkustajapaikalla, tuli meritautiseksi. Torsti ruorissa pureskeli porkkanaa. Noin 6 tunnin päästä oltiin Ölannin suojissa. Tuuli etelästä. 36. maanantai. Tänään suosiollinen keli, itätuuli, tasainen vedenpinta ja aurinko näyttää ajavan meidät 6 solmun nopeudella Ölannin salmea etelään. Kalmarissa käväisimme linnan vallihaudoilla poutaisen sään vallitessa. Meren ylitys sujui itäisessä sivumyötäisessä sumuttomassa yössä ja radiosuuntimalaitteen turvin löytyivät Bornholmin tutut piirteet sateen kätköistä.
3.7. Tähän asti olin empinyt mielessäni, mennäkö vai eikö Kieliin. Nyt ollaan kuitenkin matkalla sinne. Meri on tyyni ja moottori jyskyttää. Tanskan Falsterin kohdalla Torsti kirjoittaa: reissumme keskeytyi jälleen kerran vastatuulen ansiosta, joten heitimme ankkurin ja söimme tukevan aterian. No mikäs tässä on ollessa, kun aurinko paistaa ja on hyvä olo. Korviini kantautuu kirkuvien ja nauravien lasten ääniä, jotka tuuli tuo puhaltaessaan laajan hiekkarannan yli. Isä vetelee sikeitä paraikaa, koska ei ole nukkunut montaakaan tuntia viime aikoina. Meillähän on ollut kyllä vahtivuorot, mutta minun osalleni viimeisten 24 tunnin purjehduksen aikana lienee kertynyt vain noin 8 tuntia. Ennen Kieliä pysähdys Tanskan Rödbyssä. Pyöräilimme Rödbyn kirkonkylään, jossa ei näin lauantai-ehtoona näkynyt ristin sielua. Aamulla tuuli oli vastainen ja kovanlainen ja jouduimme viettämään sunnuntaita tässä autolautta-satamassa. Torsti haki päivälliseksi savustetun makrillin. Kun tulimme Kielin kanavan suulle, kuului megafonista: nosta käsi, jos aiot kanavaan. Emme nostaneet. Halusimme vain parkkipaikan, ja kun saimme kuulla, että eräs oli kanavaporttien sisällä, kanavamaksun päässä, peljästyimme ja potpotimme itse Kielin kaupungin laituriin. Tullimuodollisuus on vielä kysymysmerkki. Keltainen lippu liehui mastossa, mutta mitään tullausta ei koko aikana suoritettu. Meri tuntuu samanlaiselta, niinpä on outoa tulla äkkiä oudompiin satamiin, kuten nyt potvotellessamme Kielin keskustaan. Teimme ostokset, nukuimme yön ja 8.7. aloitimme paluumatkan. Tulimme takaisin samaa reittiä. Kalmarista ostimme tuliaiset. Itäinen tuuli saatteli meitä siitä pohjoiseen. Oli jopa niin aurinkoista kerrankin, että shortseissa me istuttiin koko päivä.
Seuraavana päivänä kovat tuulet, mutta hauskaa jonkin aikaa lasketella sisäväyliä. Tulimme kuitenkin kohtaan, josta meren ylitys Nynäshamniin voisi alkaa, mikäli meri rauhoittuisi. Logikirja merkinnät alkavat päättyä. Tekstiin näyttää siltä, kuin matka alkaisi päättyä yllättäen. Kirjoitan tätä tyynellä aamumerellä Tjökarin ulkovesillä. Moottori on pauhannut koko yön, autohelmon ohjellut ja minä Torstin kanssa vähän nukuttukin. Kurssi kulki suoraan Bogshiren majakalle. Siitä käänsimme 15 Tjökaria kohti.